Pystynyt paljon. No hei, tiedätkö mitä? Se on kunnioittavaa edes yrittää puhua vierasta kieltä, jos sä haluat niin kuin vaikuttaa. Samalla kun sä menet ulkomaille johonkin ravintolaan, johonkin yritäisi heidän paikallisen kielen tilata. Se on arvosta. Se on respektiä. Niin. Respekteerante. Toisin kuin tämä, minä puhun vaan mustin kanssa sappoa. Niin. Eihän ne jumalauta taas nostanut tätä Jauhojärveä. Siis me nostetaan Jauhojärven brändiä tällä hetkellä koko ajan, kun joka jaksossa Jauhojärvi nousee. Mitä brändiä? Jauhojärven brändiä. Mitä jos sulla olisi oikeasti joku niin menestyvä brändi? Kenet mä otan brändin lähettilääksi? Mä otan Musti tietää brändi. Varmaan hyvin luistamaan kauppaa sen jälkeen. Vittu. Musti Jauhojärven brändiä nostetaan koko ajan. Vittu, miksi mä oon täällä? Mustin brändilähettiläs Sami Jauhojärvi. Viaplay, Yle Viaplay, joku Mutta siis huikea niin kun